Remo täällä ja mitä ihmettä, mä oon tekemässä draft-videota näin pitkällä keväässä. Edellinen draft-video on tullut 16. joulukuuta, että siltä pohjalta, ja sille on kyllä hyvät syyt. Ja ihan tässä näin heti alkuun selvennykseksi, siis niin tää tulee olemaan myös NHL 17 ehdottomasti viimeinen draft-video joka tapauksessa. Ja se syy, miksi mä ylipäätään nyt oon tullut tänne tekemään tätä, niin on se, että myös muidenkin tubettajien tavoin, varmaan mitä olette noista englanninkielisestä kuullut, niin myöskin mä voin antaa tässä mielipiteen tästä draftista, ja onhan tää nyt enemmän tai vähemmän ollut farssi. Tosin eka vuosi kokeilussa, mutta kuitenkin. Nää palkinnot, niitä ei oo päivitetty ollenkaan tässä, ja niiltä meni se monta kuukautta ennen kuin sinä sai sinne draftiin edes mitään päivitettyä, ja ne mitä sinne päivitti, niin se nyt oli enemmän tai vähemmän vähän huolimatonta, kuten tullaan kohta näkemään tuolta. Nää palkinnot on heikkotasoisia, ja sit vielä nää pelaajat, niin totta kai silloin kun Hutti alkoi, NHL 17 tuli, niin tämmöset Malhot, Grossman, Emery, synergioineen päivinen, niin näähän oli tosi hyviä pelaajia, on ne nyt vieläkin, mutta suhteessa. Kun on tullut näitä erikoiskortteja, on tullut tää Expansion-kortit, mitä saa halvalla, hyviä pelaajia, sun muuta, niin onhan ne, että palkintokorttien arvotkin laskenut tässä vuoden mittaan huomattavasti. Ja ihan tässä draftissa, niin tunnottaa jommankumman niistä uusista, niin sanotusti uusista drafteista, joista tulee nyt toinen, että Best in the West nyt tällä kertaa, joten se nyt lähetään, se itä olisi ollut se toinen vaihtoehto, mutta se jää nyt koittamatta. Eli tässä draftissa on parhaat pelaajat mukamassa sitten tästä läntisestä konferenssista. Ja tää perustiimihän on jälleen hyvin heikko, ja se mitä ne teki tässä oli siis, että ne poisti yllättävän suuren osan noista vanhemmista drafteista, ja hyvällä perustiimillä, parhaimmalla perustiimillä, sinne ei jäänyt kuin oikeastaan toi World Cup of Hockey, mitä itse asiassa mun mielestäni saattaa olla hyvinkin, niin World Cup of Hockey, niin paras drafti nyt sitten nykyään. Sitä ei muuten tullut yhtään kertaa tehtyä näissä videoissa, mutta eipä siinä oikeastaan mitään. Se mitä mä myös meinaan niillä uudistuksilla, niin ne totta kai nyt pisti tänne automaattisesti tulemaan valittavaksi myös kaikkia uusia erikoiskortteja, mitä nyt tulee Huttiin, mikä on hyvä. Täällä ei ole näitä pelkkiä peruskortteja. Ja sinänsä kun täällä on näitä potkeja ja milestoneja, niin sinänsä eksoottistakin kokeilla näitä harvinaisia korttejakin. Mutta tässä on se yksi, että tää kone ei oikein osaa laitella näitä pelaajia hyvin, mikä johtaa siihen, että täällä on aika isoakin hajontaa näissä kokonaisuuksissa. Ja kokonaisuus, koska suuri osa kattoo aika lailla vaan sitä, varsinkin ketkä täällä draftissa pelaa, että niillä ei välttämättä ole huttitiimiä tai mitään, niin ne ottaa yleensä aina sekin jollain se paras kokonaisuus, jos tälle annetaan näin se vaihtoehto, näin niinku helppo valinta, niin mitäs järkeä tässä nyt sit sinällänsäkään on. Ja mä en nyt mielellään noita pakkeja ota tässä, niin mä otan joululaineen tästä ekalta kierrokselta. Toivottavasti ne on kehitellyt NHL 18 varten jotain uutta ja mielenkiintoista sitten tätä draftia varten. Otetaan tosta nyt Carter Centerin tontille. Just näet merkkipailu nimenomaan, mutta toi 90 Carteri on sama kuin se Expansion Carteri. Käytännössä sama, koska synergioitahan täällä draftissa sitten ei taas ole. Otan tosta Bominvillen, koska se on suhteessa mitä mä mietin, niin näistä paras. Niin ja sit voi miettiä sitä, no tää on helppo. Tää on helppo tää keini, mutta tosin mulla on kyllä vähän liikaa noita oikeita laitureita jo tässä kohtaa draftia, mutta niistä on tosi kaksi raittia, joten mä en edes välitä periaatteessa, mä otan Kanein kuitenkin. Niin silloin syksyllä, kun ykkösdivarissakin oli vielä kova taso, ei ollut vielä näitä competitive seasonseita ollenkaan, niin siinä vaiheessa niin tää drafti oli ihan ok, sinänsä tänne voi tulla veivaamaan ja vastustajat on täällä suhteessa tietysti paljon heikkotasoisempia keskimäärin kuin silloin, mitä oli ykkösdivarissa. Mutta nyt kun kaikki noi hyvät pelaajat on aika lailla siirtynyt pelaamaan melkein pelkästään tuota komppia, ykkösdivarin taso on jämähtänyt, niin mun mielestä paljon kivempi pelata siellä, varsinkin kun noiden palkintojenkin taso suhteessa Hutin näin kokonaiskuvaa, niin on myös laskenut. Pitäis varmaan ottaa itse Sveitsin poika, mutta nää, jos nyt yksi tai kaksi pakkia vetään, tossa oli ihan hyvä, kun kaikilla oli about samat kokonaisuudet. Samoin itse asiassa tässä, mutta silti niin Kogliano nopeus. Ei siinä ole selittelylle sijaa. Tää on taas tämmönen hyvä kierros. Mä otan tästä Modanon mieluummin, mutta niin.
että moti kyllä tätä draftia kohtaa lopetti ihan täysin, että me nyt on tämän vuoden puolella about tossa helmikuun ja maaliskuun aikana niin pelannut sen hikisee ehkä 10 peliä noin draftia suhteessa ykköstivariin. Täällä on Nugent Hopkins kyllä, sanoisin, että nopea ja ihan hyvä muutenkin. Hyökkääjä tykkää ottaa aika paljolti tällä draftissa suhteessa muihin. Tässä olisi Pötker, se olisi taas törkeen nopea, mutta Chris Russell on itse asiassa yllättävän hyvä suhteessa sen kokonaisuuteen. Tutkittuja juttuja. Elikkä tosi isolla variaatiollahan täällä näitä pelaaja on valittavana. Kato tässäkin, tää ohjaa niin selvästi ottamaan tän kvikiin nyt tässä, kun se on 89. Ja jos näitten maalivahtien pituuksiakin kattelee, niin ei mun nyt oikein ole tässä vaihtoehtojakaan. Joten viimeinen pelaaja, jonka valitsen draftissa näillä videoilla NHL 17, niin kyllä houkuttelis toi Blake taas tuolla, se on kyllä niin ylivoimainen. Jos ottaa sitä sentteri, niin saisi niinku kaikkiin ketjuihin ainakin yhden hyvän pelaajan. Ja tää Duchene olisi sairaan nopea. Blake pakistossa tosin ei päästä mitään läpitte, se on vaan niin hyvä. Jep jep, kyllä näistä hyviä kokonaisuuksia tulee näistä drafteista muutenkin, varsinkin siitä World Cup of Hockeysta tulee ihan älyttömiä kokonaisuuksia sen hyvän perustiimin takia. Mut tämmöisellä meiningillä siis lähtee ja mä muokkasin ketjut tosta, niin päästään vähän väsää kattoo, että onks täällä edes ketään pelaamassa enää draftia tähän aikaan vuodesta. Jep jep, ok, tämmöisellä jengillä vaihtelin noin kätisyydet tosta kuntoon ja aloittajat on aika keskimääräisiä, mutta eipä tällä draftissa nyt yleensä olekaan noita vaihtoehtoja. Joku löytyi, yllättävän nopeastikin, suomalainen. Sillä on Koivun Mike siellä. Onkohan jo Totyjä? Juu, kääntöaloitusta. Joo, se on Laine ja rankkaria peliin seuraavaksi. Tästä vedetään veivet. Ja selpä. Laine iskee maalin. Wow! Se on kato Patrick Laine. Laine mainittu. Taas näkyy videon tilastoissa. Jaha, se on maali. Paitsi että maila menee poikki. Lämää omiin joukkuekaverin päähän. Onks toi nyt sit kivaa? Onks toi nyt reilua? Jaha, ja taas. Mitä ihmettä, jätkä agitoituu eikä edes 7 minuuttia pelattu ja pelikin vasta 1-0. No niin, sitten odotellaan vähän aikaa ja mitä tossa tapahtuu? Ja no, aika pieni on kulma. Mut siellä on 2-0. Ihan jees, one timer. Aha, pääsee vaan. Snipe. No ei. Ai, suoraan mulle tarjot kiekkoa. Selvä. Ja lisää jää. Jep, jep. Se on maali. Aha, se on taas maali. No ei. Paitsi on. Tää peli on 4-0 ekassa erässä. Mä en usko, että tässä on kauheasti koostettavaa muuta kuin nämä maalit, mitä tässä nyt tuleekaan. No, tuli taas yksi. Ensimmäinen erä 5-0, 18-0, laukaukset, hyökkäysalueelta 6-0. Tää on tätä draftimeininkiä. Mä en tiedä, miten se on Fifassa toteutettu. Mun mielestä tässä pitäisi mennä siis Fifan suuntaan, koska se on ihan ylivoimainen suhteessa tähän raakileeseen, mikä tän NRin drafti oikein on, mutta olisi kiva, että tähän, tai no en tiedä onko se mahdollista, en tiedä miten Fifassa se on, mutta joku semmonen tasoeroerottelija myöskin tähän. Että NRissään ei voida tehdä playoffsien tai minkään muuttenkaan suhteen silleen, että toisella kierroksella kohtaisi vaan ne, jotka on selviytynyt toisella kierroksella esim. Koska pelaajia on niin vähän NRissä. Esim. Jossain Huti Eliittikapissa se johtaisi siihen, että kukaan ei löytäisi ikinä vastustajia. Jep jep, mennäänkö Cranberrylla läpi täältä? No mennään sitten. Maali, pitää muistuttaa, pitää sanoa tässä vaiheessa jotain, että muistaa editoida sen mukaan. Ja sit se kun vielä, kun näissä draftimatseissa ei oo siis niinku mitään järkeä pelaa loppuun. Jos näkee sen, että ei ole mahdollisuuksia voittaa kuitenkaan. Että tästä matsista ei sitä voittoa kyllä varmasti tule. Siksi mä ihmettelen näitä, jotka ei vaan niinku kuittaa, vaikka ihan sama mikä olisi tilanne taululla.
mäkin kuittaan jopa drafteissa, jos mä näen, että mulla ei kyllä ole tässä pelissä mitään mahdollisuuksia. Hutissahan mä en ikinä kuittaa, kun sit saa sentään coinseja, jos niinku jaksaa pelaa sen pelin loppuun. Vitsi mikä snipe. No tästä ei saa mitään, tässä saa vain jotain ihme lappuja. Vain voitolla on väliä. Yksi veto, yksi maali. You're good. In this game. No vihdoinkin reboundi-taktiikka toimii. Mä oon odottanutkin tätä. Jep. Maali. Jihuu. Semmonen paras matsi ikinä. 2 maalia 3 vedolla. Jaha, toinen matsi. Jaakko syvä 14 seuraavaksi vastaan. Sitten löytyy joku malkkini. Todennäköisesti joku 95 plus malkkini. No ainakin karvaasta heti kärkeä ihan lupaavasti. Tästään tulee kova matsi. Jep, hullut veivit sieltä vaan. Että minä otan tästä helpon aloitusvoiton ja... Eipä mennyt. Ja, mutta siellä on maali. Kyllä, Modano 1-0 ylivoimalla. Aha, onko maali? On se. Reboundista. Sitten mennään läpi. Tuleeko maali? Ottaa mieluummin rankkarin, selvä. Ja sitten mietitään. Koittaa tulla päälle sieltä. Ei ihan. Ja tasatilanteessa. 1-1. Loppuvatko mun pelit tän vuoden drafteissa lyhyen Jaakko Syvä 14 vastaan? Kannattais ottaa se ote siitä. Mitä ihmettä. Ja sieltä tulee johtamaan Laine! Pitäisköhän mertsiä kaivaa taas tuohon. Ah, siellä olisi läpitte. Kato modaan. Just, tulee maaliinkin oikein. Joo, tää nyt ihan ollut alempien divareiden pelaaja nytte vastassa. Oho. Sieltä tullaan. Ja maali 3-1 pelin puolivälissä. Mites se nyt tolleen? 5-3 alivoimalla vielä. Ja taas Modano. Aha. Ja on paska maalilla 4-1 johtoon. Eli joo, tää oli tämmöstä. Ja... ohi! Oho. Mutta siellä on 5-1. No niin. Laineen toinen maali. Eikö se mennyt niin? Oho. Ja siellä on 6-1 ja nyt se on siinä. Yhtä paljon maaleja kuin herralla vetoja ja siinä se tuli. Jaha, Sok 72 vastaan seuraavaksi. Sieltä löytyy Malkin taas. Voistais myös noista muista sarjoista puhua, että kun mä tän nyt elävöitin vielä kerran tän Remon Draftit NHL 17 osalta. NHL 18 toivottavasti jatkuu tää Remon Draftit-sarja vielä, mutta toi franchise mode on nyt toistaiseksi hyllyllä. Ehkä kesällä voin vielä jatkaa sitä, mutta mä en oikein tunne sitä franchise modea mun jutuksi. Valitettavasti mä koitin sitä 4 vuotta. Pärsi ihan hyvin. Mutta katsotaan, miten jatko tästä etenee. Edellinen franchise modi siis tuli 12. helmikuuta. Ja sitten toi EA Suelästähän tuli toi viimeinen osa. Milloin se oli sitten? Sekin oli joskus joulukuuta jo, että... Siinä vaan vähän niinku kävi silleen, että noi juntit lähti pelaa Fifaa. Ja sinne ne oikeastaan jäi. Täällä on taas matsi meillä tiedossa. Todennäköisesti, ehkäpä. Jahas. Tolpassa oikein käy. Aha, se on sitten maali. Kyllä, Laineella 1-0. Siinä on äijä. Ja sitten Cogliano. Siellä ollaan. Menos läpitte. Mutta farsi. Vie hyökkäys ole aikaakin oikein. Katos. Sieltä. Ja 2-0. 5-5. Tääkin joku ihme HMV-pakki. Ei kun hetkinen. Biega. Kyllä. Alex Biega vaan tällä. Marchenko ei nyt oikein.
ja 3-0 Patrick Kane 94. Tot villalla. Se oli ihan väsynytkin vielä, mutta se Marchenko oli kyllä vielä väsyneempi. Plus joku 8 pykälää hitaampi. Melkoiset on veivit kyllä hepulla. Mut minne se nyt lähti? Kuittas. Kiitoksia tästä kohtelusta. Vastaan tulee JC NHL. Pittsburgh Guns, okei. Okay. Ja sillä on Malkin taas. Stamkos Malkin. Tää on muokannut ketjuja ainakin, jos siitä lähdetään. Ja se tulee Stamkosilla päälle. Otetaas ihan tää eka minuutti tästä. Ja siellä on 18.58.1.0. Tää oli tämmönen taktikointi. Ja sitten voidaan porhaltaa täysiä päälle. 2.0.18.30. Nyt alko hyvin. Koittaa tulla päälle kyllä siis ihan kunnolla. Liru, se on 3.0 PM:llä. Oho. Tämmöstä. Ja siitä jäähyä seuraavaksi. Tää on kyllä ihan tämmönen perustrafti alku, sanoisin. Taas vastustaja on agitoitunut, kun 5 minuuttia on pelattu. Ja sieltä tulee Laine, ja se on 4. No, Laine. Mitä? Mene. No ei. Mut siellä on. Ei oo vieläkään. Se on vasta 3-0. No nyt se on 4-0. Hedman pamauttaa lämärillä 4-0 peliin, ja ei olla edes ekan erän puolivälissä. Kauns uudestaan, eipä saanut kiinni, ja se on maali taas. 5-0. Ja noin se pelasi tässä ulos, ja tästä tullaan tolleen. Pikku trageilla 6-0 on Kaneillä. Onko tääkin tämmönen, että hän pysyy sitten loppuun saakka? Ja se on siellä. Chara iso persus blokkas. Oho. 7 munaa. Mä mietin, että jos mä lopettaisin tämän pelaamisen tässä, että mistä lukemista tää vastustaja niin vois tulla vielä takaisin mukaan tähän peliin. Olisiko 8-0 jo semmonen? 8 sekuntia, tehäs 1. 9-0, se riittää. Siitä ei tulla enää takas. Ei. Te varmaan ymmärrätte, että tää nyt oikeesti päättyy voittoon, ja mä napsasen tästä ne 4 draftilappua. Niin, mitä jos mä päätän vaan nauhoituksen tähän saman tien, ja se on sitten hei tän vuoden drafteille. Tehdäänkö näin? Joo. Tehdään vaan.